Moikka moi ja tervetuloa, kun mä suortunari yrittää täällä pelata shakkia. Ja katsotaan, miten se onnistuu sitten. Tulin tässä 8 minuuttia myöhässä. Mutta se ei vaikuta peleihin ihan liikaa, ainakaan huonontavasti. Hetkinen, mites tää käyttöliittymä nyt ei oikein tykkää musta. Ei se nyt näin outoa. Outoa. 3-2 täällä pelataan. Ja mites se nyt näin. Onkaan 4-2 vastassa. Voisit se mennä niin kuin mä haluaisin käyttää. No nyt se meni vähän niin kuin mä haluaisin. Nyt se meni vähän niin kuin mä halusin. Mä olin nopo näissä, niin tiedä edes miten nää toimii. Oho, kamerakin missä sattuu. Sekin vielä. Tosi pro. Pitäisikö vaihtaa? No vaihdetaan. Vaihdetaan nyt sitten. Noin. Ratsu keskelle lautaa. Sitähän on sanottu, että se olisi niinku hyvä juttu. Nämä ratsut tässä aika hyvissä paikoissa. Ja näin. Jos tulee daami C2, niin mä olisin tietänyt, mitä mä sitten teen, mutta ei tullut. Jotenkaan mitä mä sitten teen. Kokeillaan tämmöstä härnäystä. Ihan turha periaatteessa, mutta... Oho. Noin. Se voisi lyödä ehkä tuolta pois. Vai voiko, sillähän daami on vissiin shakki, ja sinne menee lyömään. No, katsellaan, miten tää menee. No nyt siellä olisi sotilas suissa, mutta kannattaako sitä edes lyödä? Luultavasti ei. Siinä on aikamoisia ongelmia sitten se heppa, kun se on tuolla B2. Ja pitkä tornitus. Näin. Tuossa olisi hyvä ruutu ratsulle, että mä ehkä pelaan sitä nyt. Miksi mä nyt pelaisi E6? Kyllähän se voi pelata. Laitetaan ratsu välittömästi pois, daami sitten tohon. Ehkä sinne hän ei olisi kannattunut ehkä lyödä, koska nyt sille jää tuommoinen vähän hengetön sotilastruktuuri tohon noin. Palataan näin. Tuo A4 olisi ollut muuten hyvä. Niinpä niin, daami A4 olisi ollut hyvä. Ehkä mä pelasin sitten seuraavalla siirrolla, millä se tuota suojaa. Voimme palata ehkä daami A6. Eihän se sitä saa suojattua millään, vaikka haluaisikin. Mennään nyt sinä A6, kun se oli se joku idea mulla. Näin. Eli täältä pelaillaan tota Mika liikaa ja täytyy katsoa, jos tota, onks musta pulkkisen arvoiseksi pelaajaksi. Se olisi upeeta. Olisin tuon Karin arvoinen pelaaja. Tässä on tämmönen kiva etu, jota voidaan sitten tosta lähteä eteenpäin sotilasta varmaan laittamaan. Näin. Tuon vapaa sotilas on tulos kohta, mutta täytyy vähän miettiä tää ratsu, että haluanko mä vielä availla sitä. Sillä on tuolta shakkihaarukka. Mutta ei se siinä kyllä paljon mitään saa, mutta kyllä mä jotenkin haluan silti pelata tuon tornin siirron tuohon. Ja ahaa, nyt se vaihtelee mun heppaa, ahaa. Ratsoja 4 vähän tässä kattele. Mutta eipä kai sitä tarvii katella. Kokeillaan tota noin. Otetaan tonne päin. Suojataan C5.
jossain me voidaan lähteä tota, joskus voi pelata B6 ja joskus voi pelata jopa C4, niin kuin nyt esimerkiksi. Eikö sen kannata pelata, niin voitetaan toi C3-sotilas. Jotain tällaista. Sitten tulee tohon, mulla on haarukka. Primitiivinen meininki. Muuten niin voin kohta tässä lähteä eteenpäin. Voi olla sen paras pelata tori D2. Koska nyt mä kyllä on täältä päälle. Olisit valmiina tai ei. Tuo lähti D2 kyllä pikkasen mua hidastaa. Sitä täytyy kyllä myöntää. Kai mä pelaan ratsu tohon ja sitten mä lähden näillä eteenpäin sitten sen jälkeen. Jotain tollasta. Okei, nyt se halusi antaa mulle vielä yhden sotilaan, koska mun mukaan lähettiin, niin mä uskallan lähteä tähän leikkiin mukaan. Ja sitten voisi tosta lähteä sotilaalla eteenpäin. Näin. Torni 7 riville. Onko se pelottavaa? Ei hirveä. Sillä on toi F6, jos se luulee saavansa jonkun haarukan, mutta ei se saa mitään haarukkaa, kun toi ratsu kuitenkin suojaa ton sotamiehen. Että tämän mä katoin, että tästä ei kyllä... Aha, menisin mennä antaa mun torni. Tosin olisiko se käynyt haitannut? Se on sitten hyvä kysymys. Nyt ollaan tulossa aika vastustamattomasti tonne ja toikin voi mennä eteenpäin. Ja sitten voidaan tehdä shakkia vähän vaihtaa ja mikä se peli ala olla siinä. Mikähän se ala olla siinä sitten. Meni niinku pikkasia asioita pieleen ja sitten meni vähän isompikin asioita pieleen sitten hetken kuluttua tässä pelissä. Vaikka mä käyn nyt kyllä, vois mennä se daami A4 pelata aikaisemmin siinä avauksessa muun muassa. Tietysti on paljon kaikkea muutakin, mutta sen mä nyt huomasin heti siirron jälkeen, että olisi ollut parempi siirto tarjolla. No niin, tänään täällä Matikylän joukkuessa ei nyt näytä olevan ihan hirveästi porukkaa. Tapani S siellä yrittää ja minäkin yritän, mutta muuten niin aika vähän porukkaa, että tiedän, että on kaikenlaista kesäjuttua jollakin nuorilla ja näin, että pitäisikö komentaa, no ei komentaa, mutta kysästä. Mä laitoin kysymykset, jos saadaan tänne joku fidemestari pelaamaan. Katsotaan, onko kiinnostusta. Joo, mites siellä on kesä alkanut vai onko kesä alkanut? Ja eikö se ole ihan kiva, kun on aika vihreitä ja sellaista. Ja sellaista tällaista. Big Age on tuolla Vammalan kerhosta ja kova kaveri. Nick Reverse 76 on tietysti tosi kova myös. Cody Jarrett on taas tuolta Vihdin Shakista ja Shakki senioreissa Krelssi ja tällaista. No niin, tulihan sieltä Rabbeus. Onkos tää nyt jonkinlainen rabbi vastassa. Kokeillaan nyt taas C4 välillä, kun ei sitä D4 aina vitte pelata. Vai niin, tommonen siirto. Tää voi ehkä jotenkuten pelata. Joo, ja sitten vedetään toi D4 tosta. Niin päästiin kuitenkin niin D4 avauksi. Tää muunnelmi siitovaihdoin. Jos nyt tulee lähetti B4, niin mä sanon, että tämä Rabbeus.
Se on niin tyypillinen, mutta ei kovin hyvä. Se on Nimtsov-intialainen on joskus hyvä, mutta ei, tässä ei ole kyllä Nimtsovin ajatukset ihan toimi niin hyvin. Daami B6, okei. Ja nyt on niinku aika kiva, kun on, on lähetti pari. Kaiken puolen kiva asema. Kokeillaan tosta avata, niin saataisiin vielä. Asiat tuli kuitenkin F5. Mieti, että ehkä ei tule, mutta olin väärässä. Näissä yleensä aina tykkäisi lyödä ohesta, mutta onko se sitten hyvä, niin sitten toinen juttu. No, pelataan lähetti F4, niin uhataan tonne lyöntiä ja sitten jotain muuta sen jälkeen. Haluanko mä lyödä ton pois oikeasti? Jos mä pelaan vaan C4, niin täältä tullaan valmiina tai ei. Mitäs mä tuolle toiselle hepalle teen? Mitäks täältä jonnekin? Toiselle hepalle. Jääni kun mulla olisi kaksi heppaa. Joo, toi tuli tuolta se siirto, jota odottelin. Pitäisikö mä jäädä tuohon D6 ja jäädä tälle diagonaalille? Ehkä mä nyt jään. Niin tää nyt kyllä ihan häppöstä on kyllä. Sain hyvän pelin, mutta sitten viime siirrot on ollut aika heikkoa. Pitäisikö tässä nyt yrittää vaan tulla tuot kuningatar puolelta sitten puskee sisään B4 ja sellaista. Sitten muhkaa lyödä ja sitten muhkaa mitäs se haluaa tähän tehdä. A6 ei käynyt, se pitää pelata jotain tällaista. Jos mä lyön, niin haluatko se nyt lyödä oikeasti tuolla F-llä? Kai se haluu. Mut sitten tässä on F-linja auki, mut sitten mulla on toi tuolla, toi on vähän heikko toi. Tuolla on muuten tommonen sotilas. Se aikoo tulla tuo F3, mut ei mua kiinnosta. Häh? Oikeesti? No, pelataan näin sitten. Voi ei, me syötin mun ratsun. Voi ei. Jos se syö sen, niin se on lähetti Matti. Miettikää sitä, Matti. Ei mikä tahansa juttu, vaan ihan Matti. Ja nyt tossa olisi kyllä tarjolla kohta toi D5. Tää on ihan ylivoimainen asema. Oho, nyt se antoi ton. No, pelataan nyt toi D5, se halusi antaa ton tosta noin, niin lyödään ja sit voiks mä lyödä ton H7, kai mä voin, milläs tälle, okei, okay. Onhan toikin sallittua, aika mielenkiintoinen, tässä mä lyön tonne, se lyö tänne, pelaan torni A8, mut sit se voi pelata vaikka mitä muuta tahansa paitsi lyödä, se voi jopa lyödä tuon B7, ei se taida toimii. Mut pitäisikö mun vähän vaihtaa toi lähetti pois, toi ehkä vähän ärsyttävä toi lähetti. Jos mä sen nyt vaihdan ja sit yritän jotain. Mä voin tehdä pitkän tornituksenkin muuten. Se on aika hauska se pitkä tornitus. Tuli ehkä vähän turha häneltä, että hän ei nyt hakenut sitä. Ei, tuolla sotilassakilla. Ei. Sauli. Rappeus ihmettelee, miksi et sä syönyt. Mäkin ihmettelisin. Mäkin kyllä ihmettelisin. No niin. Niinpä niin. Onko sitä pitkä torjutuksessa? Kai se voi tehdä. Mä ihmettelikin, miten ne pohjoisen miehet on aina niin hyviä. Niin ne on tietänyt tuon viisauden. Ihan huikeeta. Tuli shakki. Ai sehän on haarukka. No, ei se mitään. Täältä saadaan aika kivasti tulla sisään pois ja
Sitten mulla on toi kohta H-sotilas ja sitten on näitä vapaasotilaita on. Yrittää vastapeliä. Vai niin? Vastustamatonta peliä, vastapeliä. Jos mä käyn hakemaan ton. Puh, puh, puh. Okei, voi kekkillä, tuolla on tommonen. Onneksi sen pystyy seivaamaan, mutta kuitenkin. Toi on aika hyvä toi ratsu siitä, hyvä rabeus. Sitten teen täältä shakin. Yritän välttää, että mä en menettäisi tota ratsushaarukalla nappulaa. Nappulaa. Mulla on kyllä nyt tässä vapaa sotilas. Mä alan tota kohta puskee eteenpäin. Mä en kyllä jää odottelemaan mitään. Aina siellä oli sakki. Aika hauska siirto. Hetkinen, siellä olisi tota... Niin joo, solttu shakilla. Nythän mä meen Mattiin. Kekkilä sentään. Eikö en mä mennytkään, huh. Mä olen, että mä meen Mattiin. Ei. No, tämmönen superseivaus. Tää oli kyllä ihan munkki, koska mä katsoin, että mä häviin. Supermunkki. Niin se oli se E4-sakilla syys. Mutta ne on hauskoja, kun joku maailman ennätys on siitä, että kuinka paljon tulee shakkia peräkkäin, niin se on joku, onko se 10 shakkia, että tavallaan valkea shakka, musta shakka, valkea shakka, musta shakka, valkea shakka, musta shakka, niin tossa me yritettiin tehdä jonkinlaista enkkaa. No ei me yritetty, mutta siis se on aika hupaisa. Se voi ehkä, jos joku haluaa etsiä sen, se voi googlettaa jotenkin. Semmoinen yksi web-sivu, missä on kaikenlaisia shakkiennätyksiä, josta ei ole siis mitään shakillista hyötyä. Niin sellainen löytyy. Mutta mä kyllä luulin tuossa, että mä joudun Mattiin tuossa hetken aikaa. Se ei ollut meinaan kaukana. Kunkku A1 torni ja B1 Matti, kunkku A3 torni, B3 Matti, kunkku C1 torni, B1 Matti. Onneksi mulla oli se. Lähe torni B6. Joo, puhutaan nyt vähän enemmän shakillisista eikä shekillisista asioista. Mutta tota, nythän on menossa shakin koululaisten suomestaruuskisat. Siellä on, siellä on pelaajia vähän alle 100 kuulemma. Ja näin. Haluatko pelata tuon? En mä halua sitä pelata. Houston, we have a problem. Hei, tupla fianchetti avaus. Tai just niin, mitä mä en niin kuin, hirveästi arvosta. Toistoi lähetysakki, haluatko Amia tehdä? Amia deal, mä ymmärrän, miten silloin noin vähän pieni luku, että sehän on tota, kuitenkin kova pelaaja. Ja monta vuotta sitten oli semmoinen shakki-julkaisu kuin shakki-huutomerkki, ja siellä Amjad oli mukana siinä shakki-huutomerkki-julkaisussa. Ja näin. Rällä, rällä! Kiitos, kiitos. Niin tota, joo, kaikkea hyvää elämään, ja saa kuulemma töitä etsiä, eli jos jollakin on töitä tarjolla, niin voi laittaa tänne chattiin, niin tota... Täällä on hyviä tyyppejä, jotka tekee ahkerasti hyvää duunia. Siis en kuitenkaan minä. Niin. Sieltä se F5 tuli. Siellä on shakki, se voi olla Matti. Ratsu tohon noin. Ja tässä on pieni ongelma. Se on se, että jos se lyö tonne, tai jos pelaa Dami H4, niin sitten mulla on molemmissa tapauksissa aika isoja ongelmia. Okei. Okay. Kyllä sä pelaat ahkerasti. Ei kun pelaa, kun ahkera hyvä työntekijä. Sun bluffipuhet on mennyt läpi.
Mitäkään mä nyt teen? Tuo on ihan surkea siitä. Dahami C2. Voiko se huonompaa olla oikeasti, kun on tuo ratsu B4? Heikko. Mihin mä sen pelaan? Lähden takaisin D2. Se jotenkin tuntuu nyt tyhmältä. Ihan sukkatyhmää peliä multa. Sitten mun pitää suojata toi ja sitten lähetti sakki. Mutta toisaalta ketään ei kyllä kiinnosta tornitus tässä vaiheessa enää. Ja vois vähempää kiinnostaa tornitus. Kumman mä sen lyön? Kai mun pakko lyö näin, ettei avaudu liikaa asema. Niin tota, ei kai tässä mitään hätää oo. Kaikkiaan on ihan hyvin kunnossa. Sen olisi pitänyt varmaan, eikö se daami olisi suissa? Okei, no sitten ei voinut D3 pelata. Joo, tää on ihan sukka asema kyllä. Eli heijaa. Asema on. Pelataan toi lähetti paljon aktiivisemmalle ruudulle. Oikein paljon parempi. No niin, nyt tuli pieni laskuvirhe pankissa minun edukseni. Tai sitten tää oli joku todella supersyvällinen juttu. Sieltä meni sotamies. Tekisi mieli lyödä toi pois. No jos tekee mieli, niin lyödään sit se pois. Mä oon mieltä auttoi mua aika paljon. Näin. On se sakki on vaikeeta. Helppo pelata huonosti, mutta jos pitäisi pelata hyvin, niin se ei olekaan ihan niin helppoa. Sillä on aika hyvää yritystä hyökätä höökiä päälle. Pitäisikö mun vaan lyödä ja sitten pelata kunkku D2 ja sitten hälälälälä. Ehkä mä pelaan vaan niin. Sitten mä yritän tämän tornin tuoda täältä äkkiä jotenkin seivaamaan tilannetta. Mutta miten mä teen tuon seivaamaan tilannetta? Ehkä mä tuon sen tornin C1. Ja voi ehkä olla se the way to go, että saisi ton tornin pois, että se ei pääse. Mut nyt mulla taas tää toimii vissiin ihan hyvin, tää idea. Paitsi jos pelaa lähti G5, niin kuin se pelaskin. Mut ei tää nyt voi olla niin vaarallista oikeesti. Ei voi olla niin vaarallista. Tää on ehkä vaarallisempaa. Tää ei oo niin vaarallista, on vaarallisempaa. Tuonne mä oon niinku hakeutumassa sitten kohta. Nyt mä uhkaan tota lyöntiä ja sitten sen jälkeen toi torni pois. Noin. Ja sit olisi kiva vetää toi torni C5. Tällaiset siirrot on kivoja. Nää on mukavia. Ja sitten vedetään vielä tuohon noin, niin vielä mukavampaa. Tämähän menee aika hauskaksi. Saisinko mä tasapeli? Ja se olisi kyllä tosi kivaa juttu. Pelataankin sitten seuraavaksi tällä lailla. Voi ei silloin, mutta tuolla shakki. Toimiko se? Ei se ehkä toimi. Mä ajattelin, että lähetti seis mut pois. Mutta ei sekään pitäisi toimia. Täällä on kyllä toi välisiito G6, joka voi olla aika ärsyttävä. Ei, mutta toihan on suissa shakilla, okei. Joo. En tiedä, mitä tässä pitäisi tehdä. Sehän voi tulla tornilla tuohon D8 ihan hyvin. Sitten mä en tiedä, mitä mä sitten taas teen. Voin pelata torni D1 ja sitten ollaan taas. Tai sitten mä pelaan torri D5. Tämä on kyllä varsinainen. Niin, torri D5 jälkeen siinä on muuten hyvä puoli, koska se torni, jos on tossa, niin tota, tää lopettaa pelin kyllä nopsaa tää kuvio. Kiitos siitä. Alarivin Matti. Klassikko uhkaus. Täällä on kova HC, Fide-mestari. Se on voittanut joskus se HC niin kuin ihan pikasakin SM-mitallinkin, ainakin kerran. Voi olla, että useamminkin, eli on ihan siellä, on siellä parhaimmistoa Suomessa pikasakissa.
muutenkin hyvä, mutta myös Pikasakissa kova. Kova kuin Kiekko Espoo. Ja Hamperi J. Katsotaan tätä sivustointisysteemiä. Nyt mä aion lyödä ton pois, jos ei tule ratsu GE2, ei tullu. Joten mennään se syömään pois. Nyt mä väitän, että lähetettiin jo tällaisissa asemissa niin hyvin kuin ratsut, niin sit mä aion ratsulla kirmailla tuossa keskustan lähettyvillä. Ja olla iloinen. Olkaamme iloisia. Näin. Sitten daamia 5 tulee kohta. Ja voi tulla myös B5. Kokeillaan tuota. Voi että, mulla on hallinnustila vähissä. Täytyy tässä äkkiä kesken kaikki yrittää härissä ottaa jotakin videoita pois. Taas noin 14 ensin. Ja sitten sen jälkeen jostain muita videoita. Mitäköhän nää on? Toi on noin lyhyt. Onks joku vahinkoklikkaus? Okei. Okay. Voin pelaa tässä nyt sitten. Toi on kyllä joku vahinkoklikkaus, koska toi on niin pitkä. 16, 18, 7. Ei, kun kyllä mä pidin silloin yhden opetuksen. Nyt sen mä ehkä kuitenkin voin poistaa. Tää on tosi pro-peliä, kun yrittää tässä säätää samalla. Pitäis mun pelata daamia 5 ehkä. Tässä voi olla kyllä vaaroja. Mut niinhän sitä on liikenteessäkin vaaroja. Tornitus, se voi olla ihan hyvä. Pitäisikö munkin yrittää? En mä ehkä uskalla, kun se voi olla aika huono. Lähdetään täältä hyökkäämään. Torni uhkaa lähettiin. Tuossa on tuommoinen ehkä yksi. En mä sitä ehkä kyllä poista. Tää vähän kuin ei ehkä halus poistaa videoita, jos ei ole ihan varma niistä. Noin. Ehkä mä tuon poista. Joo. Jos siellä on tallennusihmisiä, niin kertokaa mistä saadaan lisää tallennustilaa. No ei. Joo, nyt voisi ehkä uhrata tosta sotamiehen, jos se haluaa sen hakkee. Joo, joo. Lähetti tuli takaisin. Tekisi mieli tuonne G2 kalautella, mutta en tiedä toimiinko tuskin toimii. Pelataan nyt tälleen torni G-linjalle ja sitten pelataan G4 ehkä joskus. Ehkä pelataan, ehkä ei. Oho, torni tuli seiskariville. Se usein on hyvä. Melkein toi damilyö toimii, mutta ei kuitenkaan. Tekisi mieli lyödä G2 ja pelaa G4 perään ja naureskella puräkäisesti. Se ei taida vaan toimia. Oho, nyt siellä on alarivimattikuvioita. Pitää suojautua jotenkin niitä vastaan. Tuli shakki. Ja tehtiin röntgensuojaus. Tämä on kyllä kaikkea muuta kuin kovinkaan hallittua tämä peli. Pahaa kaaosta on kyllä tämä. Kaos peliä. H5, H4, H3, en tiedä. Mitä tässä niinku tekee?
periaatteessa ihan ok asema, mutta mitä sitten? Se on se kysymys. Kun GFX oli kiva pelata, ettei tarvii sit varoa hirveästi, että mitä sieltä tulee. Pitääks mun kohta tulla daamilla tän D8 ehkä? Ehkä mun pitää kohta tulla sinne. Ja sitten jotainkin hyökätä. Mitä mä jotenkin hyökkää? Tuo daamilta ohi, sit mä lyön ton pois. Okei, lähetään selvä, sovittuu. Kuvia selvää. Nyt vaan toteutetaan se idea. Näin, ja sitten me mennään lyömään tonne H3 ja ollaan iloosia. Vielä löi sen. Vois lyödä myös tonne. Kyllä mä ton varmaan ensin lyön. Tästähän tulee sakkipekka. Sehän on, oli hauskaa. Eli jos toi kun kukee yksi, siellä on ratsu F3 matti. Ei ollut kyllä helppoa, ei. Mutta eipä sitä kukaan väittänytkään, että se pitäisi olla helppoa. Duuni. Mulla oli tänään periaatteessa vapaa päivä, mutta eipä tässä ehtinyt paljon leikereillä lepäillä, kun pitää valmistautua shakkileiriin, joka alkaa ensi viikolla. Niin näin. Onko siellä joku seurannut noita nuorten shakin SM-kilpailuja? Onko siellä sellaisia? Jännä, kun me oltaisiin pelattu ennenkin näin J-Hartin kanssa. Se voi pitää paikkaansa. Niin. Ihan kuin oltaisi näin joskus pelattukin. Ei kai tässä sitten kehitetään nappuloita. Näin. Joo, tosiaan, jos siellä on yhtään semmosia nuorisoa kattomassa, niin älkää missään nimessä matkiko näitä mun surkeita avaussiirtoja. Ei missään nimessä kannata pelata näin kuin minä pelaan. Ja niin, se onkin muuten hyvä vinkki, että monet voi opettaa, tai älkää tehkö niin kuin minä teen, vaan niin kuin minä sanon. No nyt mielenkiinnolla odottelen, meneekö se nyt H5 se heppa. Ei mennyt, niin kuin tännekin saa tulla. Nyt mä haluan kyllä tornittaa ja sitten katsotaan. Tää on aika jännä, tämmönen jänskästä tilanne. Että mitä nyt? Silloin kehitys pikkasen huonompi ja menee aikaa tähän hommaamiseen daamilla. Se oli kyllä yllätys. Mä odotin, että lähetillä. Koska nyt tämän jälkeen uhataan vielä Tietysti jos se nyt lyö ton C5, niin sit mä en sitä ehkä uhkaa niin pahasti. Varmaan se pitääkin lyödä toi C5 pois. Se varmaan ei se lyönyt. Niin, että voisi näinkin pelata toki, mutta. Kelas nyt torni B3. Kai se sen voi nytkin hakea. Pelataan nyt tällaista vähän rutiköyhää. Se on vähän se, että mulla ei oikein kontrolli täällä keskustassa. Mä en oikein ehkä tykkää tästä valkeen asemasta. Eikä mun pitää palata C3 ratsu D4, että mä saan vähän pitoa tuohon keskustaan. Mutta toisaalta, pitäisikö mun vaan manöverata tää heppuliini. Siellä on kyllä tuo ratsu D4 nyt sit, jos mä lähden manöveraamaan. Mitä tässä nyt voisi tehdä?
Daami D3 ehkä. Kehitetään nappulaa ja sit katsellaan mitä tästä tulee. Niin, lähetti E6 voi olla tulossa, tosin mitä se tekee tällä hetkellä ei paljon mitään. Tosin mitä toikaa nyt tuolla tekee, eikö sitä voi hakea, miksi mä en näe mitään tänään. Miksi mä en näe tänään mitään. Että. Ideana oli, että mä suojaan ton lähetin mun kuningattarella ja sit mä voin poistua tornilla kolmosriviltä. Joo. Pitäisikö meidän vaihdella vähän kaikkia nappuloit sitten? Ehkä me vaihdellaan. Täällä on salarivillä paha juttu tosin. Se ei ehkä ole niin paha. Daami. C4 näyttäisi hyvältä, eikä näytä, kun toi lähetti oli suissa. Daami, minne sitten? Onko täällä joku tasapeli? Ei tasapeliä. Se haluaa yrittää tasapeliä. Tää on jännä muodon, mä tuon ratsu D4. Sitten kun mä lyön sen, silloin daami shakki lähetti väliin. Sitten se ei ihan saa lähetti jo kolme mattia, koska aha, oho, toi oli ehkä yllätys, että se ei tehnyt sitä daami välishakkiä. Se oli ehkä yllätys minulle. Mä en kyllä tiedä, mitä tässä nyt tapahtuu. Mulla on tuo E7 ja... Ai siellä oli toi G5 suissa. Nyt se suojaa ton vielä ovelaa. Mitäs mä nyt teen? Sitten uhkaa C1 shakkia myös. Onks tää enää kivaa? Toi olisi aika kamala. Sitten voi se lähti jo kolmea mattia. Mun pitää olla toi daami G3 mahdollisuus siirtää monissa muunemmissa. Ja mä tässä niinku voin tehdä H4. Mahti siitä. Oikeesti. Onks täällä näin huono asema? Pitääks mun palata joku kunkku F1? No idea, että mä tuun lähetillä tohon väliin. Kyllä aika keinotekosta, mutta onpa se ainakin laillista. Tämä niin. Siellä oli C4 vielä suissa. Vai oliko? Tori C7 lähettely E2 shock. Ei hyvää. Pitääks mun tulla vaihtaa kuningattaret? Se on aika huono asema, että leppypeli tai keskipeli, mikä se nyt sit onkaan, niin ei kovin hyvä juttu. Kiitos kannustuksesta. Ei täällä kyllä kovin häppöisesti mene nyt just tällä hetkellä. Häppöstä ei oo juuri tällä hetkellä tää mun pelaaminen, ei. Ja sit me ollaan tässä kahden lähetin kurimuksessa. Kaksi lähettiä voi olla aika vaarallisia välillä. Mä niinku teen tässä. Pitää jotain henkireikää tehdä, mutta tää on vähän vaarallista. Tää on vähän vaarallista, joo. Oi, lähetäs penelä sakki. Paha. Paha oli, joo. Meni pieleen. Tässä siellä tuli mua hyvittelemään, niin meni sekin vielä. Hieno, ja hyvin. Hyvin realisoitu toi etu. Mulla meni se peli aika lailla avauksessa pieleen. Saanko mä joku apumatin täältä aikaa? Emme ehkä saa. Mut ehkä se on paras tässä vaiheessa tyytyä kohtalonsa ja sanoa, että kiitos, olit parempi tänään. Piti olla ihan ok avaus, mutta viimeistään siinä vaiheessa, kun daamit vaihtoi, se oli tietysti ihan kamalaa, mutta... Ihan kivasti Jay Hartti pelasi. Hyvä, onnittelut.
siinä avauksessa se tai olisi pitänyt järkevämpää pelata. Että näin. Tuli, oliko se nyt mun eka häviö? No nyt tulee Nick Rivers. Joskus mä oon voittanutkin Nickin, mutta onhan se kova kaveri. Kova pelaamaan. Candidate Master. En oikein ottaisi ihan, siis kyllä se niinku Candidate Master, eikö se ole vähän huonompi kuin tota, niin. Tälleen mä nyt pelailen tässä. Tähän mä oon joskus kodella kattonut näitä juttuja, että toi sotilas ehkä tippuu sitten takaisin. Mutta tota, tää on ihan mahdollista kyllä tämä keskusta sempalo. Mutta kyllä tähän pitäisi olla ihan tasasta vääntöä. Niin tota, näin. Niin silloin toi välishakki nimenomaan, joo. Onka avulla se voi ton B2 ehkä hakea. Sen se haki. Näin. Kyllä, kyllä. Selo, elo, elo, elo. Miksi se näin pelas? Miksi näin? Mitä mä en nyt nähnyt? Se voinut vaan lähteä lätkiin. Miksi näin Nick Rivers? Nyt tää on mulle ehkä vähän parempi. Tää on aika tasasta, mutta jos jollakin on etu, niin varmaan mulla, kun mulla on nää hyvät lähetit tässä kuitenkin. Valerton lähti aika jees. Pitkä linna, olisiko hyvä? Se toi on tosi heikko, eikö se nyt on vähän ongelmissa? Sitten toikin on heikko. Nappulaa on suissa, saa. Pois. Vai se linnattaa? Ei se voinut linnattaa muuten. Joo. Nyt mä voisin linnattaa kyllä. Joo, myös. Ahaa. Se haluu vaihtaa. Ahaa. Aika jännähää. Mä teen tämmösen jännän siirron täältä. Mä etin tota haarukkaa, jos se syö tonne. Eikö se nyt ole vähän ongelmissa? Nick Rivers pienessä ongelmissa nyt kyllä. Näyttäisi ihan hyvältä mulle. Ihan on kiva haarukka. Se tuli vähän niinku yllättäen ehkä. Lyö tonne. Sillä on ratsa C8. Ai, siellä on myös tommonen. Okei. Mitäs sitten keksittäis? Ratsu minne? Pelataan F4, tuolla sitten on D3. Ja sit kysytään, mihin se lähetti sit taipuu. Mihin se taipuu sitten? Mutta tota, niin. Niin. Nyt käytetään aikaa aika paljon, Nick Rivers siellä käyttää ja tuumailee pitkään, että miten sit jatkettaisiin. Onhan se hyvä tuumailla, ei siinä mitään. Aika monta sekuntia käyttää tähän seuraavaan siirtoonsa. Ehkä munkin pitäisi alkaa käyttää aikaa. Me ollaan näköjään pelattu 3 kertaa vastakkain. Ja lähetti A3. Tää ei voi olla ihan niinku kaikista semmonen niinku aktiivisin pelitapa kylläkään. Ehkä mä tuolla
ratsulla seikkailen tonne. E5 ja haen tonne päin sotilasta. Niin, mitäs se haluaa nyt pelata? Joo. Nyt mä tuon mä haluaisin pois. Sit sillä on toi torni C4 siirto, joka on varmaan se hänen ideansa. Mitäs pelaa vaan sotilas C4. Toi näyttää hauskalta. Se voi olla, että se ei ole kyllä hyvä, koska tuolla on toi... Ei, kun eihän se voi pelata lähetty B2. Tähän voi pelata näin. Mulla olisi toi lähetti C2. Onko se niinku mistään kotoisin? En mä tiedä. Tää on vähän löysä. Tämmöset on yleensä huonoja. Nää on yleensä huonoja nää. Niinku varmaan onkin huono. Tuo mun ratsu tossa ihmettelee, että mitä se ihmettelee. Onhan tässä ihan... Nyt mä oon antamassa sen ratsulle jotakin haarukkajuttuja. Jos mä en halua antaa. Ei, mutta siellä on toi lyönti tonne ja... Voi. Tää menee väärään suuntaan. Nyt kyllä. Hyvin paljon väärään suuntaan menossa tää peli. Erittäin paljon väärään suuntaan. Ei mulla nyt aivot kyllä leikkaa. Ei leikkaa yhtään. Sieltä pois, tuolta pois. Niin. Pois. Mulla ei ole vissiin muuta kuin syödä pois. Sieltä pois, tuosta shakki. Mulla oli se tornilyö F7 ratsu E5 haarukka shakki, joka olisi varmaan riittänyt remmaan. Tää on tämmönen cha-cha-cha tilanne. Ihan hirveetä. Hirveet cha-cha-cha. Mutta nyt se antoi mulle toisen uuden chanssin. Uusi chanssi, mutta ehkä se kattoo, että se pärjää, mutta eikö mä nyt tässä pysty kuninkaalla tulee täältä seivailee. Hetken mulla on mielestä toi ratsushakki, niin se voi halua antaa mun syödä pois. Joo, nyt otetaan aika voitto tai sitten tää on remma. Tai sitten tää on tasapeli. Joo. Ja uottaisiko me sitä? Hehän lähettiin ja niinku joo. Se haluaa remmaa. Kyllä se mulle sopii. Ei tätä kyllä ruveta enää tästä jatkamaan. Mutta kyllä mä täytyy sanoa, että mä olin kyllä enemmän onnekas kuin epäonnekas, että mä sain tasapelin, että oli kyllä aika vaikeeta. Jossain vaiheessa mulla oli sitten, kun se pääsi tornilla sen A2, sit se oli kyllä mulle huono. Mutta oli enemmän aikaa, niin sitten se alkoi vähän kostautua. Meillä on täällä tuleva shakkimestari. Tervetuloa mestariksi, niitä ei ole koskaan liikaa. Shakkimestareita, eli ne jotka ei tiedä, niin se on se, että on saanut shakkivahvuusluvun yli 2200, niin sit sä oot shakkimestari. Ja se on kyllä osoittaa jonkinlaista shakkiymmärrystä, ainakin mä väitän, että sellaisen saavuttaa. Että tässä on vielä kuitenkin 7 vuotta aikaa, niin saavuttaa se shakkimestarin titteli tämän nimimerkin, että no niin, Henri Al tuli pelaamaan, niin se mulle vähän kirjoitteli, että voisi tulla vielä vähän se
pelaamaan. On vähän suhteita näihin kovin pelaajiin. Mutta tota joo. Pistäs mä niinku tuun, en mä tiedä, C-linjat varmaan. C-linjat mä varmaan tuun sitten, juu. Cha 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 cha. Niinku, haluuks se lyödä? Kohta se nähdään. Kohta se nähdään, haluaako hän ottaa lyöntitalkoit vai ei. Ei halunnut. Sitten se oli ehkä vähän ajan hukkaa tuo, niin mä yleensä sen ajattelen sillä lailla, että jos ei sitä lyö, niin sitten siinä vähän menettää aikaa. Nyt mä aion tota painostaa ihan kybällä. A3. Oho. Johan pomppas. Se pomppas kyllä sieltä aika lailla, joo. Tää tekis mieli pelata, mutta pelataan nyt se sitten, kun tekee mieli. 3 nappulaa uhkaa ja sitten mun idean oli ehkä tää, voiko tän pelata? No, on se ainakin laillinen. En tiedä, mitä tästä tulee. Oikein riitä aikaa tätä miettiä. Tuolla uhkaus. Daamilla sen suojas. Nyt vois lyödä ton pois, jos on tosi rohkea. Mulla onko sitä tosi rohkeita? Voiko sen lyödä? Ehkä sitä ei voi. Mut just sen takia se oli niin kiva lyödä, kun sitä ei ehkä voi lyödä. Joo. Mulla on aika jännä kuvio nyt, jos tota... Toi oli nyt aika laimeen, mutta jos tuli joku vähän kovempi siirto, niin... Sit ois ollut vähän jännempää. Niin. En mä tiedä, onks tää nyt niin hyvä mulle, mutta... Mutta cha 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 kuitenkin. Toi on tulossa tippumaan. Nyt mä uhkaan sitä aika monella nappulalla. Sen olisi ehkä voinut lyödä äsken vähän aikaisemminkin. Niin siis lähti C2 jälkeen, sen olisi voinut lyödä. Joo, totta. Totta, jotta. No, lyödään nyt pois. Cha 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 cha. Cha-cha. Näin se tippuu, mutta se ei ehkä mua niin rassaa. Se ei rassaa mua. Tekis mieli tonne F2 lyödä, sit toi lähetti. Kyllä toi on pakko olla hyvä, toi lähetti D4. Eli tehdään tommonen jonkunnäköinen haarukka. Jos noi lähetit ei oo hyviä, niin ketkä sitten ei ole hyviä. Niin. Nyt se pitäisi syödä tonne. Mä lyön tonne F2 ja silleen. Oho, oho. Noin ei kyllä pitänyt pystyä pelata. Mutta selma. Mä lyödään nyt se ratsu, jos se oli ilmanen siellä. Mä olisin voinut lyödä välisakilla ton sotilaan. Okei, myönnetään. Se on pakottaa mua lyömään näitä nappuloita. Tuo shakkimestari pikkasen väärillä urilla. Pikkasen vääriä ajatuksia ehkä kuitenkin nyt on näissä. Että mitä pitäisi tehdä ja millä nappulalla ja silleen ja tolleen. Nyt pitää vielä vähän aikaa sitä sakkimestarin titteli odottaa. Tuolla oli toi H6 suissa, mutta se ei nyt maistunut. No nyt on kyllä, täytyy alkaa jo sakkimestari tehdä vähän lisää duunia.
alkaa nyt pikkasen näyttää siltä, että tämä ei kyllä kunnia on kukot ei lauleskele kukkuu. Sieltä lähtee kaikki tippuu. Pop, plop, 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 plop. Sieltä vielä hyökätään. Viimeisiä hyökkäysyrityksiä. Ja sitten mennään vielä melkeinpä apumattiin, tekisi mieli sanoa. Vielä sitten tällaisia kahden siirron apumattiin. Se on siinä, kiitos. Alkaako Matikilla nyt nousta? Matsk. Tappani S ja NDL nostaa meitä huimaa vauhtia, mutta nostaako liian hitaasti? Tuleeko se berserkka? Se ei tullut. HC sanoi, että se berserkkaa kaikkiin vastaan. Sori vaan, mutta et sitä tehnyt nytten. Mutta se on ihan fine. Mukavia, kun taisi mukavia kavereita täällä pelaamassa, niin se on aina kivaa. Niin, mitäs mä sitten? Tornita sauvissa ja aina semmoinen solidi ratkaisu. Ja pitäisikö mun mennä vaihtelemaan noita lähettejä sitten? Dami D2 ja sieltä. Tulikin toi ratsu tohon, tungettiin tohon väliin ja se on sallittua kyllä. Joo, H6, okei, sekin on sallittua. Aika monet siirrot on sallittuja. Ja sitten ehkä G5 voisi olla sellainen hauska siirto pelata. Että mitä tässä nyt sitten tapahtuu. Katsotaan. Tuli toi. Tässä mä usein, tai joskus pitkässä mennyt uhraamaan tuo sotila, että sit saadaan toi lähetti pari. Ja ehkä mä sen nytkin pelaan. Se on enää, tai ihan semmonen hauska ajatus. Että sitten jatkaa sitä pelaamista sen jälkeen. Tehdään nyt se uhraus, jos on halua se syödä pois. Näin tää menee. Kokeillaan ratsu G5. Tänne tulossa ja sitten mä vetän sen jälkeen lähetin G5 ja sitten nämä tummat ruudut huutaa. Auttakaa! Tulkaa auttamaan! Tämmöisen mä oon joskus, täällä on aina välillä toi lyönti, jos halutaan, ja sitten toi lyönti pitää vähän katsoa. Ja tämä voi olla pirullinen juttu. Silleen vaan niin kuin sakillisessa piruilussa vaan. Tummat ruudut on nyt tää nyt kupletin juoni. Ja nyt se vetää F6 vielä, niin avot. Eikö mä olisin voinut pelata ensin lähetti H6 ja sit pelata toi lähetti G5. Sit se olisi ollut niinku täydellinen. Joo, niin se olisi pitänyt pelata, mutta en pelannut. Jos mä lyön ja mihin toi ratsu menee, on siellä hyvät ruudut. Joo, olisi pitänyt ensin pelata lähetti H6, silleen se piti tehdä niin, mutta mä menin misklikkaamaan. Pelataan nyt toi H4 tuolta, niin jos tulee G5, niin sitten se on syötävissä pois. Lyönti. Mitäs täällä voisi pelata? E3, mutta sitten tippuu toi lähetti. F4 sittenkin tippuu lähetti. En mä tiedä, pelataan sen pois tuota.
Pelataan sen pois tuolta noin. F4, F5, so not. Mitäs tässä nyt tekisi? Kunkku tuonne torni G-linjalle. Sitten toi on kyllä aina niin heikko. Toisaalta mulla on aina toi G5-välisiirto. Vai pitäisikö mun pelata se? Huh, eli heijaa, mitä tässä tekee? F4, mitä sitten? Ei siinä oikein ole mitään jatkoa. Harmi homma, pelasin väärässä siirtojärjestyksessä. Pitäis mä pelaa näin ja sitten A3 ja... Daami tippuu. Kyllä mä nyt kuitenkin pelasin sitten koko yhden kaiken tämän mietiskelyn jälkeen. Niin, se on nyt se suissa. Tuolta, otetaanko me vastaavasti tuolta yksi sotilas sitten. Ja tuli se E5 ja sitten voidaan täältä suojella, mutta tämä ei ehkä ole just sitä, mitä mä hain tästä mun asemasta. Tämä ei ole nyt sitä, mitä mä hain sitten alkuperäisesti. Silloin joskus kauan sitten, kun pelasin, niin tätä en hakenut silloin. Niin se ratsu menossa tuonne E6, okei. Sieltä tämmönen super solidi puolustus. Niin. On vähän tällainen, että kun ei ole tätä aikaakaan, mutta toisaalta ei sitä tarvii sitä aikaa aina. Aika ei aina tarvii. Joo. Ratsuu veivataan. Pelaan ton daamin tohon, jos mä joskus jotain keksin sit järkevää. Nyt se lähti avaamaan. Alright. All sprite. Näin. Jotain tässä pitäisi keksiä. Aikaa ei ole liikaa, ei. Vetää aikavoiton tosta noin. Hyvää iltoa. Niin tota. Hyvää iltoa. Mitäs mä tässä niinku keksisin jotain nerokasta? Noin. Kokeillaan tota noin. No, yritin tehdä pre-move, mutta se ei onnistunut. Ai niin, mä katsoin, että se... Noin. Jos mä täällä on tekemässä B4. B4. Olen tonne. Okei. Niinpä. Aika hurjaa. Oho, onks tuolla joku sieto, en mä tiedä. Tää on vähän hurjaa, mulla on aika vähän. Siinä ei, että mä oon ihan surkee pikasakkaa, niin mä oon yllättävän hyvin sinnitellyt tässä. Nyt alkaa taidot loppua kesken. Oho, no olipas se nyt ikävää. Siinä on vielä D3 vaihtoehto. Mut sen sä sit lopulta pelasikin. Eihän tälleen voi shakkiin pelata. Meni aika pahasti pieleen. Lähettelyä eli avot. Ei vielä tornilla, onhan sekin hyvä. Joo, no niin, hyvä juttu. Kiitos pelistäni. Joo, se oli aika periaatteessa loppu ja sitten siinä avauksessa harmittaa se, että mä en pelannut sitä. Ensin lähetti H6, ja sit kun tulee torni E8 tai D8, niin sit lähetti G5. Sit mulla on hirveen hyvä grippi. Joo, TTT. 90. Moikka. Pelatso shakkia.
Tiukka peli kyllä se. HC on. Ylemestari on kova. Jossain välissä vielä luuli, että mä voisin vielä selvitä hengissä. Nyt näytetään vilkkuu. Onkohan tässä semmoinen idea, että se tavallaan on niin hyvä, että se vaan näyttää vilkkuu ja sitten se menee vaan ohi. Että näin. Sakki on peli, jossa voi shakata. Kokeillaan sitä E4. Kaikki lyödään. Daami lyö. Mulla on pikkasen jäänäskä tää mun setappi. Fiilis on hyvä. Fiilis on hyvä, vaikka peli meneekin huonosti, kun vilkku näyttää mulle, miten sakkia pelataan. Niin tota, mutta fiilis on hyvä. Että onko siellä hyvä fiilis? Mitkä on fiilarit? Joo, avaukset on erikoisia. Niin kuin joku hyvä pelaaja sanonut, että joo, kyllä niitä on monia mahdollisia siirtoja. Nyt melkein tuo tornilyö E3 on melkein hyvä siirto. Mutta se oli ehkä silleen nimenomaan, että melkein. En tiedä, pitikö toi syödä pois, mutta onhan se laillista. Vilkku alkoi pikkasen peruuttelee, joka sopii mulle. Noin, kyllä. Kai tässä nyt pitää sitten tulla suojelle tuota lähettiin. Kyllä, erikoiset on avaukset. Tää on vähän niinku mun tavaramerkki, tää erikoinen avaus. Oho. Joo, mitäs mä sitten? Mun idän oli pelata G5, mutta se ketkukaveri vähän niinku esti sen. Pelaanko mä nyt sitten tämän kuitenkin, tämän ratsu F5? Ehkä. Tämä on ehkä jonkinlainen sotilaan uhraus, jos se haluton hakee. Pitääkö tää löydä välissä? Ehkä ei. Mä en toki tiedä tästä mitään tästä asemasta. Kuka tästä ottaa selvää? Edistyksellä. No sit se ei ole kyllä mulle. Sit se ei ole kyllä mulle tarkoitettu avaus. Se on edistyksellisille. Hei, nyt tässä on ihan jännä. Erilaiset lähetit. Mä en todellakaan vaida. Kiitos tarjouksesta. Toi tripla-sotilat olisi sitten suorastaan se ongelma, että olisi kadonnut siinä saman tien. Sillä on kyllä tuolla shakki, joka mua vähän huolestuttaa. Senpä takia mä tuunkin vaan kuninkaalla tänne näin. Nyt mä voin pelata sotilaan B3 ja katsoa, lyöksä sen pois. Aatulla on muita menoja, niin se ei pääse nyt pelaamaan. Ei se kesälomille varsinaisesti ole jäänyt, mutta näin. Jaa, nyt mulla on kyllä aika hyvä asetelma tässä pelissä. Eli ratsu pitäisi jättää kiinni, mutta se ei olekaan ihan helppo juttu, koska sillä on monia siirtoja. Mutta kunkulla mä nyt kuitenkin tuun sit sisään. Tuo ehkä turha. No ei se ehkä turha se tilassa on. Ja sit mennään ehkä tonne. Ja sit lähdetään tällä sotamiehellä eteenpäin. Myydään toi vielä pois. Mulla on nyt kaksi enemmän. Ja sillä lailla mennään sitten varovasti. Ei kalliit lastit pääsis kaatumaan. Miten tää nyt menee? Mulla menee, korotan sakilla mun sotilaan. Se on hyvä. Mäkin menin just tohon noin, että sieltä voisi ehkä korottaa sakilla. Mutta tota, toi ei nyt kyllä helpottanut hirveesti toi ratsu G5. Koska ei sillä oo tapa oikein päästä hepalla sinne estämään.
Tuli shakki. Ei sehän pääs sieltä. Mitä mä nyt tälle? Kuis mä nyt tälle pelasin. Niin. Sieltä tuli shakki. Ja missä se seuraava shakki on? Sen olisi pitänyt ehkä yrittää tuota jotain toista siirtoa. Niin, kyllä mä yritän olla. Se on tavallaan semmoinen sakki-eksperttiyden. Oi, tuli Matti vähän vahingossa. Sakki-eksperttiyden ehkä jonkinlainen määritelmä. Jos saa sen 2200 rikki, niin silloin on niinku sakin mestari ja ehkä ekspertti jonkinlainen. Mutta sitten on näitä superekspertejä sitten. Edistyksellinen, hauska sana. Kyllä mä siellä jossain top 100 ehkä Suomessa on, mutta se nyt ei... Suomessa nyt on, pelitaso on mitä on, ja mä oon hallitseva kuitenkin 50-vuotiaana Suomen mestari. Pari viikkoa sitten voitin, niin se oli yllättävää, mutta hauskaa, että pärjäsin. J-Hart, pitäisikö kokeilla Karokannia? Tänään siis ehdin jo hävitä tälle kaverille. Pelataanko me GX-F6? Katsotaan, osaako J-Hartti tätä pelata. Eli mä vissiin pari peliä hävin, ja toinen oli J-Harttia vastaan. Niin tiedätkö tämmönen pelleily siitä? Pellellään vähän se. Nyt me pelleillään. Pikku pelleily. No okei, sitten. Tämä on naurettava pelleily. H4 vai niin? Joo. Joku kuukausi sitten jotain mä sain aikaiseksi hankkia ton NM-tittelin tolle mulle, niin se nyt jotenkin lämmittää hieman. Niin. Tämmöistä mä oon joskus nuorempana pelannut. Nuorempana on tullut tällaista pelattua. Aika tasasta ehkä. Tässä jos tietää ideat, niin sitten menee vielä paremmin. Ja näin. Yksi voisi olla tuosta ratsu F6, ratsu E4 ja sitten jatkuu peli. Pelataan nyt toi F15. Silloin toi lähti G5, jota pitää kyllä pikkasen ottaa vakavasti. Mä en kyllä ottanut, koska mä annoin sen pelata sen, mutta... Mutta, se on... Vähän tämmönen. Näin yleensä tulee C5. Mutta tuleeko nyt? Jos mä en halukkaan sitä pelata, mutta se... En mä tiedä. Se pääsee pelassa lähti F4, mitä se tietysti halusi pelata. Mutta se on elämää. Se on elämää, joo. Pitäisikö mun kuitenkin pelata toi C5? En mä tiedä. Tää on vähän tämmönen asema. No, on tämmönen asema. Tuli. Mietin jossain välissä tekeväni jotain muuta kuin lähetti D6, mutta viime aikoina mä oon nyt miettinyt, että eiköhän mä se lähetti D6 kuitenkin pelaan, niin tulee sekin sitten estettyä toi daamen menetys. Nyt täällä on, välillä on toi ratsu E5 mahdollisuus, koska tässä on tää kiinnitys, niin sitä voi yrittää tehdä. Täällä on toi kiinnitys, sitä voi yrittää hyödyntää. Daami väisti, nyt ei ole enää kiinnitystäkään. Niin, mitäs mä sitten? Jos ei kiinnitellä, niin mitäs täällä sitten tehdään? Tuo P6 ratsu usein on vähän huono. Katsotaan, onko se myös tässä monemmassa huono. Mä oon pelannut daami C6.
ottaa, ja sitten mä voin tulla ehkä tänne G2 ja sellaista, ja sitten tosiaan tietysti tuota painostetaan myös. Mitäs se nyt meinaa tehdä? Se lyö tornilla, niin se on tornilla lyötti, ja sitten se voi olla, että se toisaalta mulla on tää tornisuissa täällä, sitten kun mä oon lyönyt, että voiko tonne lyödä ratsulla? Ei vissiin ihan voi. Se menee pieleen se. Tää on vähän tämmönen tilanne. Daamilla löi. Se on mahdollista. Totta. Joo. Mulla on toi E5, jota mä voin yrittää pelata ja kiusata tota kuningatarta. Ja sit katsotaan, kuka täällä nauraa. Ehkä täällä ei kukaan naura. Daami tohon D3, ja pitäisikö mun kipasta tuolla? Niin toi on nyt suissa. Tällaisessa struktuurissa ei mielellään pelata tuota E4, mutta ehkä se pitää pelata. Tää ratsu ei muuten tee tuolla paljon mitään. Voinko mä uhrata sen sotilaan? Miksi mä voisin? En todellakaan voi. Daami E6 on vähän semmonen, että no, mietitään ja otetaan vähän tämä aikalisä tässä nyt sitten, että mitä me tässä tehtäisiin. Se on vähän toi C5 on vähän, eli mitä mä siihen pelaan. Kai mä pelaan ratsun. Ratsu tohon. Voinko mä nyt pelata toi? Ehkä mä nyt pitää pelata toi E4. Mä sen nyt sit pelaan. Ei, mä hävitän tosta torniin. Ei voittanut. Se olisi voinut lyödä sakilla ja sitten pelaa Dami D7 sakki ja voittaa multa kuule torniin. Se olisi ollut siinä se peli. Nyt tässä vielä taistellaan. Mitenköhän tää nyt menee? Yritän päästä tuhoa tuota valkeen sotilasasemaa ja siellä oli shakki. Sen söi. Mulla olisi täällä daamishakki. Haluatko tehdä sen? Ai niin, täällä on tää klassikko uhkaus. Sitten mä menetän daamin. No, pakko kai se on sakki yrittää ja katsoa, jos mä tuolla pääsen tuolla kuningattaralla jotenkin sisään täältä jonnekin. Tänne ainakin pääsin sisään. Tuosta sotilas. Ja tää on kyllä tiukka jihartti. Sä oot kyllä kova pelaaja. Ilman kun siellä on se CM. Aika pulassa tässä on. Varsinkin kun Jäsiran Mattia. Niin kukapas siinä ei olisi pulassa, jos uhkaa shakkimattia yhdellä siirrolla. Niin. Tuolla on tuo daamisakki. Okei, tolla lailla. Eikö mä nyt voi vaan pelata daamin tähän ja sit vaihdella noita nappuloita ja sitten yritetään ottaa joku tasapeli. Tasuuri. Pitäisikö tässä jotenkin yrittää suojata tuota sotilasta? Ehkä sitä ei voida. Ehkä sitä ei vaan pysty suojaamaan. Niin. Mulla on ihan surkea kuningas. Ihan sukka kuningas kyllä mulla. Uhkaa Mattia. Mä en pääse alarivillä suojaamaan. Se olisi voinut äsken pelata vähän toisella lailla. Tosin varmaan se nytkin pärjää. Voisi sitten mä suojaan tuossa sotilaan ja yritän sitten jotain huijausta. Huijataan. Tehdään sakki. Pelataan tohon noin, niin pitäis se nyt sitten uhraa ton. Pahaltahan tää näyttää, joo.
Ei siinä mikään auto pahalta näyttää, joo. Kovin pahalta näyttää. Mut hetkinen. Onks tää, on tää paha, on tää paha. Mut hetkinen toi, työdän pois. Ei se näyttänytkään niin pahalta. Olikin remmoa. Tiukka peli, kiitos J. Hart. Kiitos pelistä. Ei tiedä miten tästä tehdään, jos mä pelaan voittoa vielä. Mitäs tässä pelaisi? Ei tässä ehdi enää yhtään peliä pelata, eli... tota noin. Tiukkaa oo. Joo, hieno peli, kiitos J. Hartti. Se oli... Siinä oli ainakin se yhden siraja, ja sulla oli se voitto siinä, kun mä sössin sen. Siellä oli se tornin voitto, se... Tuli ratsu B6, ratsu D5, sit mä pelasin jonkun tyhmän siirron, niin sä olisit voittanut ratsulle B6, daamille B6, daami D7, sakki ja daamille E8 ja voitoin. Hyvin pelaat. Okei, no nyt yritän mä takaisin, mutta luultavasti parien määritys on päättynyt. Henriällä tuli nastaa meitä aika hyvin. Vielä se pelailee Rake of Aresia vastaan. Vai nyt se on päättynyt vai? Ei, kyllä ne pelailee. Katsotaan se vielä. Tossa se ei enää ehdi ehkä tähän kisaan, mutta hyvin se Henriällä heittelee. Että mulla on tommonen ihan perustulos tavallaan mulle, että mites se muuten mun suorituslukuinen? Jos sitä kattelee, viime viikolla se oli 2222, nyt se on 2232. Mhm. Että näin. Joo, niin, J-Hartille yhden peli hävisi ja toinen tasan. Vähän ehkä no joo, en mä tiedä. Ehkä vähän alhainen toi. Mun mielestä kuitenkin aika hyvin tsemppasi ja rappeuksenkin tänään voitin. 10 peliä ei pelata ja niistä 6 voittoa ja 2 häviöä ja 2 tasuria. Että näin. HC on kova, HC on kova. Ja tosiaan Gambitti näkee ja voitti. Ei ole yllätys, kun HC on pelaamassa, niin se ei ole yllätys. Niin. Että remma tulee. Joo, ei sitä voinut voittaa sitä tuonne loppupeliä äsken. Kyllä mä mietin, että jos mä olisin hakenut sen jollain shakilla sen C6 sotilaan, mutta remmas olisi silti ollut varmaan. Ois se kyllä pakko olla ollut tasapeli silti. Hyllasta. Kiitos, kun olitte siellä. Mä alan lähteä varmaan koiraa ulkoiluttamaan tässä vaiheessa. Hyvää kesän alkuun kaikille ja muistakaa pelata shakkia ja sitten vielä pelata hyvin. Mä sain viisaan hyvän mietelauseen täältä, että pohjoisen viisaus. Tee vain hyviä siirtoja, älä huonoja. Kiitos Mursupoville tästä viisaudesta. Minä yritän sen muistaa, mutta multa on se ongelma, kun mä en ole pohjoisessa asunut. Pohjoisin paikka, missä mä oon asunut. Mikä se muuten on? Ihan hyvä kysymys. No mä oon asunut Lahdessa yhden kesän, niin se on ihan mielettömän pohjoisesta. Ja oonhan mä nyt Kouvolassa ollut 11 kuukautta. Kuka ei tiedä, miksi mä oon ollut se 11 kuukautta. Mutta näin. Joo, eli kiitos kaikille. Jos halutaan katsoa tämän YouTubesta tän, niin se onnistuu. Muistakaa käydä Sauli Shakki YouTube-kanavalla kääntymässä ja tilaamassa ja peukuttaa siellä YouTubessa, kyllä saa. Täällä sitä ei oikein voi vissiin peukuttaa täällä Twitchin puolella, mutta muistakaa sen YouTubessa. Ja pelasin melkein kuin Kari Pulkkinen. Mulla oli 2232 suoritusluku, mutta Kari Pulkkisen Fidemestarin luku on 2255. Eli jos haluatte tietää, mistä vitsi on tullut, tää on siis tosi elämästä tää batchi, niin mä voin kertoa sitä täällä, kun mä lopetan tämän YouTube-tallennuksen, voin kertoa sitä täällä Twitch-kanavalla teille kaikille.
Mut kiitos sinne YouTubeen, muistakaa siis peukuttaa. Hei hei.